Kattokaa katsojat. Boris Pere 2023 votisturnauksessa oli Mika alkaa kello 12 päivällä. Eri joukkuetten jatsi ja sitten eduskunta joukkuetkin on mukana tässä turnauksessa. Ja erityisen tapa totta kai rumpu. Jatsi! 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 Punainen! Keltainen! Punakeltainen! Meidän oma joukkue! Jatsi! Se on jatsi! On punainen! Keltainen! Punakeltainen! Meidän oma joukkue! Jatsi! Se on jatsi! On punainen! Keltainen!